Oletko sinä nälkäinen? Eikö sinulla ole ruokaa? Haluaisitko oppia löytämään ruokaa luonnosta? No tänään minä näytän, miten se tehdään. Volvo vähän trollas meitsiä, kävi sillei, että ei käynnistynyt. Sillä nyt ei ole mitään merkitystä, miksei se käynnistynyt, mutta mä sain sen toimimaan. Valitettavasti korjauksessa meni niin pitkään, että en kerennyt kauppaan ostamaan ruokaa, niin nyt meitsi demonstroi, että miten helppoa Suomen luonnosta on löytää ruokaa. Nyt me ollaan tosiaan saavuttu tänne ulos. Monet mun katsojista jo varmaan käynyt täällä ennen. Jos teillä on niin kuin ovia teidän kämpässä, niin kävelette kaikkien ovien läpi, niin joku niistä johdattaa ulos. Ovissa on myös joskus erilaisia älykkyystestejä, jotkut vaikeampia ja jotkut helpompia. Useammat ovet aukeavat vain kahvaa kääntämällä, mutta joissain ovissa on lukko, johon tarvitaan avain. Tunnista tulleesi ulos, kun haistat sipulin. Me ollaan tosiaan tullut tänne keskelle mettää. Mä näytän nyt, että miten helppo on löytää Suomen luonnosta tuota safkaa. Kun kävelette siellä metässä, saatatte löytää tämmöisiä metallipuomeja. Niin on yleensä käy joku paikallinen spurku teippaamassa liekkipipoi. Niin me saadaan täältä nyt sitten ilmasta lämmikettä. Näytänkö mä siltä, että mä olisin lähes juokseen juoksukaljat? Täällähän on vittu Suomen kuuluisuus eli talviomenapuu tosiaan tunnistaa tämmöisistä havunneulasista. Nää havunneulasetkin maistuu banaanille. Vittu, päästä irti! Päästä irti! Tapan sut! Noniin, saatiinhan mennä banaanit siitä puusta. Noniin, tosiaan. Onpa hieno Volvo, jolla kuluu. Kenekähän toi jo? Oho! Kattokaas, saatatte nähdä joskus tämmösiä tappeja täällä maassa. Monet luulee näitä puiksi. Nämähän on oikeesti sieniä. Ja näissä kasvaa tämmösiä keksipulileikkauslaseja. Voitais pistää nääkin päähän niin tota. Joo. Ei voi kyllä asiallisemmalta enää mies näyttää, että tota. Ja näin. Oho, kattokaas, kuinkas sattuikaan täällä on kuuluisa perunakivi. Perunakivet tunnistaa siitä, että niissä on perunoita. Täällähän on ihan niin kuin avaamaton kilon paketti pirkkaperunoita. Tolleen ne vaan kasvaa ja oi, mikäs herkku täältä löytyykään. Täällä on meinaan ihka aito jauhelihapuuttu. Onkohan mulla manual? Mulla on manual fokus päällä. Ne auto. Noniin. Haista. No mut joo, siitä saadaan. Tästähän saa jo äärimmäisen herkullisen aterian aikaan. Tuus nyt tänne. Atana. Mennään himaan kokkailemaan. Meitsi teki jo ne safkat ja mä kans söin ne ja mä unohdin kuvaa, mut tilaa kanava ja tykkää videosta, jos tykkäsit. Moi.